Tämän perinteisen himmelimallin tekemiseen työvälineenä tarvitset ainoastaan lankaa, pitkän neulan, sakset ja haluamasi värisiä pillejä, mehupillejä. Perinteinen himmeli koostuu eri kokoisista kuutioista, joita yhdistelemällä itse himmeli sitten lopulta syntyy. Katsotaanpa kuinka tämä peruskuutio sitten tehdään. No niin, otetaan ensimmäiseksi 3 pilliä, jotka yhdistetään peruskolmioksi. Solmitaan täältä kulmasta kiinni. Näin. Se pysyy kasassa. Sen jälkeen otetaan 2 pilliä ja pujotetaan lankaan ja lanka yhdistetään tänne kolmion alakulmaan ja pyöräytetään kulman ympäri vaikka pari kertaa, niin saadaan vähän tukevampi siitä. Ei kuitenkaan liian tiukkaa. Ja sitten taas 2 pilliä. Jatketaan ja pyöräytetään lanka tuonne yläkulmaan. Samalla tavalla kuin äsken tuossa alakulmassa, näin, ja vaikka vielä toinen kierroskin, noin. Sitten taas 2 pilliä, näin jatketaan. Ja tänne alakulmaan seuraavaksi, näin. Ja sitten siellä on vielä 2 pilliä, jotka jatketaan ihan samaan tapaan kuin tähänkin asti. Kiinnitetään tänne yläkulmaan. Näin. Ja mitä sitten? Tämä loppu täytyy tehdä. Nämä kulmat yhdistetään tuolla jäljellä jääneellä pillillä ja sen jälkeen me saamme mielenkiintoisen pyramidikuvion ja lopuksi yhdistetään nämä alakulmat. Katsotaanpas kuinka se käy. No niin, tässä meillä on tämä yhdistetään. Nostetaan hiukan tosta ja yhdistetään nämä kulmat täältä. Silloin meillä on jo tämmönen puolikuutio valmiina. Näin. Pidetään tiukalla ja sitten jatketaan pujottamalla neula tämän alkuperäisen kolmion vasenta sivua pitkin tuonne kärkeen. Näin. Ja sitten tämä kärki yhdistetään tänne tuolta alakautta ja silloin meille syntyy tämä himmelin peruskuutio. Täältä. Näin. Mutta tämä on tuoreempi levytys. No, kyllä se sieltä tulee. Ja lopuksi palautetaan lanka tänne lähtösolmuun. Tällä tavalla. Ja sitten solmitaan vain langat täältä yhteen solmuun, niin se kuutiomme pysyy kasassa ja meillä on valmis himmelin peruskuutio tällä tavalla. Lopullinen himmeli tehdään siten, että tehdään todellakin erikokoisia kuutioita ja jokainen saa yhdistellä ne sitten haluamallaan tavalla. Ei muuta kuin himmeliä tekemään.